Morjesta vaan pitkästä aikaa. Se olisi kevättalo viedä nyt siihen pisteessä, että pitäisi ruveta riistanhoidollisia toimenpiteitä tekemään. Se ensimmäisenä oli mulla tarkoitus, että kaavasin tuo kanuloukun tuolta lumien alta ja laittelin sen pyytämään supikoiriat se loppukevääksi, mutta on vaan niin onnettomasti käynyt, että on lumet vähän rusikoinut nyt tuota minun loukkuun, että täällä oli semmoinen toista metriä lunta. Ja se nyt on vähän ottanut osumaa tuosta. Täytyy kaivaa näköiselle tuo loukku ja katsoa tuossa, onko sitä oikomalla vielä pyytikuntoista vai joudutaanko tekemään, kun häkki osaa uusiksi sitten. No sitten olisi tarkoitus vielä telkänpöntöt käydä huoltaan nyt tässä viikonlopun aikaa, niin siitä sitten kuvaillaan tässä videoja. Mutta ei mitään, ruvetaan pelastamaan tuota kanuloukkuu tuolta lumihangesta. Joo, siellähän se meikäläisen kanuloukku olisi tuota. Näyttyy tässä lumet lapioja tuosta päältä poikkeen. Katso, saahanko tuosta vielä pyyntikuntoista aikaisin. Positiivista, että vanha sotaratsuki on taas käytössä, ei tarvitse suksipelissä liikkunut. Tuossa vihoja viime sai sen verran aikaiseksi, että laittelin tuon sytytysboksin tuonne paikalle ja Puolan vaihoin. Ja hitsasin tuota ohjaustankoa, kun sekin pääsi katkemaan tässä talven rytäkässä. Että olisi taas okkelpo iskussa, mutta en tiedä sitten miten pitkään. voi tulla mielenkiintoisia reissuja tälläkin vehkeellä vielä, mutta hyvä on kyllä, että kelekalla ajalla hanki kantaa ihan mukavasti. Joo, kyllä se on pikkasen lunta tullut loukun päälle. Ei ihme, se on vähän mennyt tuommoiseksi matalakattomalliksi. No, 12 nyt vielä. Oikomalla saa pyyntikuntoinen kanu. Jees, kanuloukku saattiin kaivettu poikkeen. Ja nyt tämä pitäisi vaan saada kuljettettua tästä pellon reunasta korjattavaksi tuonne vajalle, mutta hommahan olisi helppo, kun olisi ahki jo nyt kelekka, mutta kun sekin on tuolla parinkymmenen kilometrin päässä toisessa paikka, niin kokeillaan nyt taitteella tässä kelekon päällä, jos mä saisin ainakin tämän pohjan kuljetettu ja itse tässä jollakin käynyt seissallaan taitteella ja ajaa tuosta. Täytyy vaan katsoa semmoiset sopivat reitit, että sopii puitten välistä pujuttuna. En tiedä. Mitenkään. Tämä homma olisi kyllä mielenkiintoinen saada kuvattuukin, mutta en tiedä onnistuuko. Onnistuuko tähän, kun joutuu kameraa pitämään toisessa kanssa, mutta kokeillaan. Jees, pohja saattiin menemään yhden kuperkeikan taktiikalla, nyt riittää tuo häkki saada sitten vielä kulatettu. Koskahan tuo hirveen rokkatorvi ottaa tuosta poikkeen, niin tuota eikä tuossa niskassa saada, jos tuolla lentää nurin. Siinäpä sen pitäisi matkustaa, kun itse tuossa reunan päällä istuu ja ohjustaa kelekka hissun kissun. Pitäisi saada menemään, sitä matkaa kuin 50 metriä, niin tuo on vajaampi ihan.
Joo, kokeillaan. Katsotaan, menneekö mukkelismakkelis, vaan päästäänkö kaatumatta. Melkein onnistuneesti saattiin tulemalta. Nyt tässä ollaan kivoitan puolella. Niinku oikeastaan tuo häkki vaan ja tuota laitetaan pari tukilaivat tuohon kattoon. Hän on taas täydessä iskussa. Sitten ei kun mettään pöytämään. Joo, epäisin kun poleksitaan tuo häkki vaan suoraksi. Katsotaan miten se sitä oikein. Joo, verkko. Pitää. Se vihreä sitä muottoottuu. Nyt se vähän jää mutkia tuohon, mutta et ei niin vaarallista oo. Otetaan tuohon tukipuut vielä tuota. Koirilla on lysti. Tietävät, että me täytyis hommista on puheen. Halukkaita ois jahtiin lähtiä, mutta nyt eipä osaa ottaa muuta kuin hihna hommissa vaan mukkaan koiria. On kiinni pitoa. No, mutta sehän muuta siihen aika mukavasti oikein, niin ihan ei tähän pahoja klommoja jään. Vielä kun vähän potkii tuota, niin tähän on ihan pyyntivalmis. Niin muuta kun laitetaan tuohon vähän tukikehikkoa tuohon kattoon lisää, niin kestää sitten ensi talvena paremmin nuo lumivauriot. Jees. Kyllähän sitä vielä kanuloukusta muotoutuu ihan pyytikuntoinen peli. Vähän mutkia tuohon kattoon jää, mutta se nyt ei käyttöä haittaa. Ja ne laavat olisi vähän tukena, että kestää sitä. Toivon mukaan paremmin lumikuormitusta ensi talvena. Mutta eipä siinä mitään. Pakata kanu kärriin kelekan kanssa. Ja sitten huomenna mettä. No niin, nyt oltais täällä kanuloukkua laittelemassa pyyntiin. Ja ihan semmonen hyvä paikka löytyy tästä jokivarresta. Niin se voisi olettaa, että saattaa supit vielä liikkuukin. Se kevät eteenneen. Tässä on pohja justisen lapioon ja kohta. Ajatellaan se loukkupyynti sitten. Nyt oli kelekalan suhkot hyvä liikku, kun oli muutama aste pakkasta yöllä. Tosi nyt alkaa kyllä jo aurinko pehmittämään vähän tuon hankeen, mutta hyvin päästiin tuohon pohjan lapin jo, että tuohon se pitäisi asentaa sitten loukkupyytä. Joo, laitettais seuraavaksi syötti tuonne laukkuun, että se talvella niin auton alle jää ne jäniksen rooppeet
tässä, niin laitetaan nämä tuonne syötiksi ja sitten vähän tuota kalanperkkeitä ja muuta tuommoista riistanroopetta tähän ympärille vielä lisää houkuttimeksi. Noniin, nyt siellä olisi jäneksen nahka syöttinä ja siihen tuohon syötin alle laitoin kuusen oksia, että se ei pääse jäätymään tuon syötti kiinni tuohon verkkoon. Seuraavaksi naamioidaan tuo pohjaverkko tuossa ja laitellaan vähän lisää houkuttimia tuohon ja sitten viritetään tuo loukku pyyntiin. Siinäpä se sitten saa odotella supeilla. Nyt siellä olisi kanuloukun pohjanaamioitu ja syötitettynä loukku, että siellä on kaikkea tuommoista supikoiraa kiinnostavaa. Törkyy on jäniksen roippeita ja kalanperkeitä ja mätätettyjä kananmunia. Ja sitten bonuksena on vielä on tässä tämmöinen talveaja ollut muhimassa huoneenlämmössä. Tämmönen näätäpommi niin sanotusti. Mitä käytin tuolla näätäloukkuloissakin, niin sitä vielä jää tuota ainetta tuohon. Eli siinä on mätätettyä kananmunnaa, verta, kalanperkeitä ja sitten hirven mahalaukusta otettu pikku siipale sinne. Ja aika tujakat hajut lähtee, että pistetään sitä vielä tuohon loukkuun hajusteeksi. No taas vasta nopein tätä kähtä paljon käsin kyllä liikutella. Korkki on teoksessa, että lähtien sitä aukemaan. Huhhuh. Haiskahattaja. Huhhuh. Huhhuh. On muuta. Tämä on muuta semmonen hauste nyt, että kyllä ihme on jos kuule sopikorat löyvät, kun vähän tuohon pistetään loukun päälle tuota vielä ja pohjallekin. Oh, hyh, huhhuh. Jaha, ja tähän ei ihan kaikki laitetet tuota vielä. Niin jemmaa vähän tuota tuonemmaksi tätä ainetta. No niin, ei muuta kuin otetaan tuosta tuon laukaisulaitteesta tästä. Sokka pois. Pitää vielä kertaa alle tuota testata tuota loukun laukeminen, että se varmasti toimii ja sitten saa olla siinä. No niin, siinäpä se olisi. Kanuloukku nyt pyytämässä ja jäähän aloittelemaan supikohdia. Tuohon laitoin vielä riistakamera sitten, että näkee mitä täällä ruppee elukoita liikkumaan ja sitten saa etäohjauksella ottaa tuosta aina tarkastuskuva, että onko loukku laavennut, ei tarvitse joka päivä välttämättä täällä ajella sitten kelekalla. Siinä olisi seuraava projekti. Korjataan tuo telekän pönttö. Tuossa tämä pöntössä ei ole kyllä enää pesinyt telekkä pitkään aikaa, mutta laitetaanpa sen pesintä kuntoon tänä päivänä. Vanha pohja. Moikka! Mä aloitan uusi lavavettä tässä koko ajan. Sitten tuo katto asetetaan paikalle. Ja sitten pääse on pönttö. Telekkä vaille palaamista sinne. No ainikka, siinä on telekän pönttö nyt korjattuna. Ei muuta kuin odotellaan telekkää pesimmääsi.
Joo, tuossa on sääruvanpöntö. Pohja oli irti. Ja näkyy pesittykkiä tuossa höyhentiä. Kesärippe tuossa on ahdettiin puolta. Ja mutta kun ruuvataan pohja paikalle ja laitetaan pönttö oikein se asento, niin tässä varmaan pesi tulevanakin keväänä nyt tehdä sitä. Jes, siinä olisi sekin pönttö nyt valmiina. Pesi jää odottamassa. No niin, siinä se kevät tulee. Joutsen parikin on saapunut joelle ja kalalokkikin lenteli tuossa äsken sitä vasennut kuppua. Ja joki on lähestulkoon kokonaan sulanut. Tää huomenna käydään noita rysiä yrittää menneen kanssa. Saa koettua, että siellä vielä pari ryssää vielä on jäätelemuksen alla, mutta tuota muuta siellä on. Muut rysät on jo avoveessa, että semmonen pikkunen jääkaastalle on tuossa semmonen parikymmentä metriä tuossa välillä jäätä, mutta tuossa on sassareitty, niin siitä pääsis sitten menemään tuonne rysille kyllä. Mutta ei siinä mitään ihmetellä. Huomenissa on sitten tuota rysähommaa ja tänään oli tämmönen riistahoidollinen päivä, että saatiin kanuloukku pyyntiin ja yksi nuolukivi viettyy ja pari telkänpönttöä korjattu. Ei muuta kuin syökää kanavalla, tilatkaa kanavalla, tykätkää yle, jos on jotakin uusia läjäyksiä nyt tässä kevään korvalla tehdään vähän tiheämpän tahtiin, mitä talvi aikaa. Moro!